Ymmärsinkö blogistanne oikein, että te osallistuitte Pariisissa homoliittojen vastaiseen mielenosoitukseen? Kyllä, olet ymmärtänyt ihan oikein. Minkä takia tahdoitte lähteä rintarottingilla marssimaan homoliittoja vastaan? No itse asiassa menin sinne tämän eurovaalin takia ystäväni Nicolas Dupont-Aignan pyynnöstä puhumaan eurossa. Ja sitten sattui seuraavana päivänä olemaan sopivasti mielenilmaus. Ja Euroopan unionin kansalaisena minulla on vapaus, oikeus ja jos katson, niin myös mahdollisuus osallistua, niin osallistuin. Miksi tämä asia on teille niin tärkeä, että tahdoitte lähteä mukaan? No, avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto ja sellaisena se pitää pysyä. Ja tämä keskustelu on Suomessa käynnissä, että ymmärretään, että kuin iso kysymys tämä on. Ja kyllä jonkun pitää siitäkin uskaltaa mielipide sanoa. Että Oliko teillä jotain banderolleja tai huutelitteko iskulauseita? En osaa ranskaa puhua, mutta isän ja äidin tunnen ja ne sanat siellä ja sitten kyllä, mulla lippu kädessä oli. Minkälainen lippu? Ei tainnut olla sateenkaari? Ei ollut sateenkaari, oli toisenlainen lippu. Oliko perussuomalaisten lippu? Ei ollut, ei. Että se oli paikallisten järjestäjien antama lippu, jossa on isä, äiti ja kaksi lasta.